Oletko rivitalon tai paritalon asukas? Onko sinulla aina käytettävissä oman taloyhtiösi ajantasaiset ja tärkeät tiedot? Tiedätkö, mistä löydät nopeasti talon piirustukset ja tiedot remonteista ja kunnossapitotoimista? Mistä saat käsisi tiedot teknisistä laitteista sekä niiden käyttö- ja huolto-ohjeista? Löytyvätkö energiaseurannan tiedot helposti? Entä onko taloyhtiössäsi joskus haasteellista saada yhteisiä päätöksiä aikaan? Haittaako tiedon puute kokoustamista ja päätöksentekoa? Rivitalon ja paritalon eli pienen taloyhtiön ajantasainen ja kattava tietopankki voi sisältää kaikki taloyhtiön tarvitsemat tärkeät tiedot. Pienen taloyhtiön tietopankin rakentaminen onnistuu helposti My Homes ID:n avulla. Tietopankki sujuvoittaa taloyhtiön asioiden hoitamista. Ajan ja vaivan säästö on huomattava, kun tiedon etsimiseen ei enää tarvitse tuhlata tunteja. Myös päätöksenteko helpottuu, kun tiedon saanti ja välitys toimii. Kattava ja ajantasainen tietopankki merkitsee myös euroissa mitattavaa lisäarvoa asuntokaupan yhteydessä.